Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Ennen joulua mediassa saattoi törmätä uutisiin siitä, kuinka pohjattoman sydämetön hallitus vie joulun alla köyhiltä leivän suusta leikkaamalla ruoka-apujärjestöjen tukia. Ei ollut vaikeaa arvata, että asia herätti tunteita keltaisen lehdistön lukiossa, mutta huomiota herättävää oli se, millaisella innolla oppositiossa vaikuttavat pyrkyrit tätä valeuutiskampanjaa masinoi. Todellisuudessa kyse on vuosittaisesta lisämäärärahasta, noin 40 miljoonaa euron niin sanotusta joululahjarahasta. Se on käytännössä kulloisenkin hallituksen omille eturyhmille antama lahjus, jonka myötä saa näkyvyyttä järjestökentällä seuraavia vaaleja silmällä pitää. Perinteisesti oppositioesitykset tämän joululahjarahan käyttökohteeksi on torpattu, mikä antaa tietysti oppositiolle mahdollisuuden uhriutua köyhien ja muiden jalojen maalivankkureiden vetäjiensä kustannuksella. Kyseessä siis on alusta loppuun asti poliittinen teatteri, jota kaikki osapuolet yrittää valjastaa oman kannatuksen kasvattamiseen. Vuonna 2016 tästä korruptiopotista jaettiin peräti 765 000 euroa Samaria RF-nimiselle yhdistykselle, jonka ydintoimintaan kuuluu kiinteistösijoitus, päihdehoito, konservatiivikristillisen propagandan levittäminen sekä muu vastaava toiminta, johon eittämättä saadaan muutenkin niin kirkolta, valtiolta kuin kunniltakin mittavia tukia. Vastoin myyviä otsikoita tuolla kertaluonteisella avustuksella ei koskaan ollut tarkoituskaan ostaa ruokaa, vaan jakeluautoja, kylmiöitä ja muuta elintarvikejakeluun tarvittavaa kalustoa. Innokkaammin asiasta irtopisteitä keräili perussuomalaisten Mika Niikko sekä kristillisdemokraattien Antero Laukkanen ja Toimi Kankaanniemi, jotka sattumoisin olivat vuonna 2016 näitä korruptiorahoja masinoimassa. Sama sakki on tunnetusti myös laitakonservatiivisia kristittyjä, kuten myös lahjuksia saaneet eturyhmänsä. Näiden Jumalan karitsojen rehellisyys asettuu puntariin, kun me tiedetään, että jo lokakuussa sosiaali- ja terveysministeriö on myöntänyt 790 000 euron tuen juurikin näille etujärjestöille. Väite, jonka mukaan ensi vuodelta olisi viety rahoitusta, ei siis yksinkertaisesti pidä paikkaansa, vaan laupiat samarialaiset olivat tinkaamassa omille eturyhmilleen lisää miljoonia jo edellistenkin avustustensa päälle. Toisekseen esimerkiksi Antero Laukkanen on Samarian jäsenjärjestön Hyvä Arki ry:n hallituksessa, jolle kanavoitiin 47 000 euroa Samarian saamaa korruptiorahaa. Mä kyselin Laukkaselta Facebookissa, että näkeekö hän mitään ongelmaa rakentaessaan veronmaksajien rahoilla tukihimmeleitä järjestölle, jossa itse toimii luottamustehtävässä. Vastauksensa kysymykseen oli lähinnä naivia viisastelua siitä, kuinka luottamustehtävää tukea saavassa järjestössä ei ole ongelma, koska juuri Samarian saama rahallinen tuki olisi oikein ja kohtuullista. Mä puhuisin moraalikadosta, mutta tässä tapauksessa en ole täysin varma, onko sitä moraalia koskaan ollutkaan. Mika Niikko taas on perustanut 52 000 euroa korruptiorahan saaneen Samarian jäsenyhdistyksen Takaisin elämään ry:n, jossa Niikon poika toimi apulaistoiminnan ohjaajana tuen myöntämisen aikoihin. Saman yhdistyksen toiminnan ohjaajana työskenteli tuolloin Niina Havia, joka oli myöhemmin löydetty kiittelemään saamastaan rahallisesta tuesta perussuomalaisia heidän äänenkannattajansa Suomen Uutisten haastattelussa. Vuosi sitten, kun näitä tukia myönnettiin, vihreiden kansanedustaja ja köyhyystutkija Maria Ohisalo kirjoitti tämän samaisen aiheen aika kattavasti auki blogissa. Esimerkiksi tämä Niina Havia on myös ollut perustamassa Ruoka-apuyhdistysten liitto ry:tä, joka sattumoisin rekisteröitiin vain 2 päivää ennen STM:n tuen hakemisen takarajaa. Ruoka-apuyhdistysten liiton nettisivusta ei ole vaikeaa nähdä järjestön todellista luonnetta. Se on olemassa, jotta sen kautta voitaisiin ohjata julkiselta sektorilta saatavaa rahaa sen jäsenjärjestöön. Tällaisia pumppuja kolmannella sektorilla on vähintään satoja, todennäköisesti tuhansia. Jeesus on ilmeisesti antanut Samarian julkaiseman lehden toimitukselle ennalta näkemisen lahja, koska se ties kertoa tuen saamisesta viikkoa ennen STM:n aiheesta antamaa tiedotetta. Olipa Niikko ehtinyt jo paukuttelemaan henkseleitä tästä myönnetystä tuesta saman julkaisun vieläkin aikaisemmassa numerossa.
Näin siis siitä huolimatta, että ennen tuen myöntämistä sosiaali- ja terveysministeriö arvioi kilpailevan ruoka-apuhankkeen merkittävästi paremmaksi avustuskohteeksi. Silti rahat annettiin Samarialle. Kun kaiken käytettävissä olevan tiedon vetää yhteen, niin Niikon, Laukkasen ja muiden laupeiden samarialaisten tekemästä vaikutustyöstä ei ikävä kyllä jää kovinkaan pyyteetöntä kuvaa. Sen verran mä toki ruoskasin myös Ohisalon suuntaan, että hänen ehdotuksensa tuon rahan käyttämisestä parinkymmenen sosiaalityöntekijän palkkaamiseen on aivan yhtä huono. Kyseessä on edelleen projektiluonteinen raha, ei jatkuva budjettirahoitus, jollaista pysyvät julkisen sektorin työsuhteet vaatii. Toisekseen, kenenkään ongelmien juurisyy ei ole se, että meillä on liian vähän julkista sektoria tai liian vähän sosiaalityöntekijöitä. Mä uskallan väittää, että isoimmat sosiaalisia ongelmia aiheuttavat syyt löytyy työttömyydestä, ja siksipä sosiaalialaa auttaisikin valtavasti sellaiset työllisyysastetta nostavat toimet, kuten TESin yleissitovuuden purkaminen, perustulo ja veroasteen, erityisesti tuloveron alentaminen. Mä toivoisinkin Suomen tunnetuimman köyhyystutkijan ajavan omassa puolueessaan aktiivisesti tuon suuntaista politiikkaa sen sijaan, että vihreissä haihatellaan kasvavien tulonsiirtojen ja kasvavan julkisen sektorin perään vuodesta toiseen. Mä tiedän, että monella tätä katsovalla perussuomalaisella menee intuitiivisesti alkkarit vakooseen kohdistuvan kritiikki oman puolueen politrukkeihin. Mutta mun politiikka ei kuitenkaan kahlitse puolueen rajat, vaan oikeudenmukaisuuden ja rehellisyyden rajan. Ei nää konservatiivipoliitikkojen omille eturyhmille ohjaamat miljoonat oo sen kummosempi juttu, kuin vaikkapa Tunna Milonoffin ja Reku Rantalan pystyyn polkaseman Phoenix ry:n Startup Refugees-projektille hamutut rahat. Edelliseltä tilikaudelta Startup Refugees näyttää tilinpäätöksessään saavuttaneen saan 35 000 euron tukirahabudjetilla vaivaset 1570 euroa myyntituloja. Silti ensi vuotta varten hakusassa on 180 000 lisää euroa projektille, joka ei tuota kuin lisätaakkaa veronmaksajien harteille. Kun ilmaista rahaa on tarjolla, niin ottajia on takuun varmasti ja käyttökohde tietysti aina se maailman paras juttu. Tämä ruoka-apujärjestöjen rahoituksesta noussut kohu myös osoittaa, kuinka surkeita hallituksen imago- ja PR-työ oikeasti on. Tällaisissa keisseissä on helppoa nähdä etukäteen, mistä kohtaa niitä irtopisteitä aiotaan lypsää, koska oppositiohan voi tehdä millaisia menonlisäysehdotuksia tahansa ja sitten uhriutua, kun hallitus ei lunnaita maksamalla vapauttanutkaan opposition vaalivankkureittensa eteen valjastamia köyhiä. Kolmas sektori on isoimpia suomalaisen veronmaksajan lompakossa kiinni olevia ilmatoja. Eikä avustusjärjestöt näennäisesti jalosta tehtävästä huolimatta tee tässä asiassa poikkeusta. Kun niiden hierarkia rupeaa perkaamaan, löytyy yhtäkkiä satoja pieniä yhdistyksiä, järjestöjä, kattojärjestöjä ja muita iltapäiväkerhoja hallituksineen, toiminnanohjaajineen, projektikoordinaattoreineen, viestintävastaavineen ja muine työntekijöineen. Osa heistä varmasti tekee pyyteetöntä työtä, mutta kyllä Terminaattorin sensorit haistaa jonkin olevan pielessä, kun kolmannelle sektorille menevät avustussummat on paljolti tuollaisia yhden tai kahden järjestötyöntekijän vuotuisten palkkakuluja suuruisia könttejä. Käytännössä kaikki julkisen sektorin jakamat tuet toimii samalla periaatteella. Ensin kokeillaan hyvässä uskossa vähän verosubventiota tänne ja tulonsiirtoja tuon. Ja muutamassa vuodessa tuo raha betonoituu olennaiseksi osaksi tuensaajan kulurakennetta, minkä jälkeen tuen leikkaamisesta tulee ääniä epätoivoisesti kalasteleville poliitikoille mahdottomuus. Koska köyhiltä, vähäosaisilta, sairailta lapsilta, eläkeläisiltä, naisilta, työttömiltä ja työssäkäyviltä ja milloin miltäkin uhridemografilta leikkaaminen on poliittinen itsemurha. Siis huolimatta siitä, pystyykö kukaan todistamaan, että kyseinen tukimuoto auttaa ketään tai tuottaa mitään hyödyllistä. Ja vaikka mieli tekisi, niin mä en nyt aio pureutua maataloustukiin, yritystukiin, romutuspalkkioihin, Veikkauksen poliittisiin perustein jaettuihin miljoonia muuhun maantavaksi muodostuneeseen suhmurointiin. Kunhan te tiedätte, että näitä korruptiorahoja jaetaan vuositasolla miljardeja euroja. Ja niistä elää todennäköisesti tuhansia julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin edunsaajia, jotka antaa tukia jakaneille poliitikoille palkkioksi ääniä, näkyvyyttä ja mahdollisuuden suojatyöpaikkaa, jos seuraavissa vaaleissa ei luotto riitäkään kansanedustajan paikkaan.
On sanomattakin selvää, että tämäkin veronmaksajille kalliiksi käyvä korruption muoto on lopetettava välittömästi. Mediokraa!